kaunista kesäpäivää, arvon vieraat. Mun nimi on Jasper Pääkkönen, mä oon täällä tuuraamassa, toivottamassa teidät tervetulleeksi mattolaiturin Anteron puolesta, joka valitettavasti tällä hetkellä on Pamplonassa juoksemassa härkiä karkuun. Hän itse rakastaa tätä ajatusta mattolaiturilla kuohuu -tapahtumasta, jossa puhutaan päivän polttavista, tärkeistä, mielenkiintoisista aiheista, mutta tämä Pamplonan reissu oli sovittu jo vuosi sitten ja maksettu, ja hän ei sitten mitenkään voinut sitä enää perua, joten pyysi minua avaamaan tämän tilaisuuden. Kuinka moni täällä oli tietoinen, että täällä tänään tapahtuu jotain? Hyvä. Ehkä puolet. Tänään aiheena on turvallisuus. Ja meillä on keskustelemassa tästä aika ajankohtaisestakin aiheesta niin tänään Esko Seppänen ja Pekka Haavisto ja sotaprofessori Aki-Mauri Huhtinen. Ja tämä keskustelu on hyvin vapaamuotoinen ja kestää näillä näkymin ehkä parisen tuntia. Katsotaan miten keskustelu etenee. Ja tätä keskustelua on moderoimassa ja viemässä eteenpäin kyberturvallisuusasiantuntija Jarno Limmer. Kiitoksia kaikille, että tulitte paikalle ja nauttikaa kesäpäivästä. Kiitoksia Jasper ja tervetuloa myöskin mun puolesta. Täytyy heti alkuun sanoa, että Anteron kanssa kun taisi olla tammikuun kylmät pakkaskelit, kun alettiin suunnittelemaan tätä kolmiosaista keskustelutapahtumaa, niin todettiin, että yhtä tärkeää kuin se, että me täällä ollaan tänään keskustelemassa ajankohtaisista aiheista, niin on se, että nyt heinäkuussa tämmöisenä päivänä niin nautitaan sekä juomasta että tästä kesäisestä päivästä. Eli tästä ei ole tarkoituskaan tehdä mitään huippuvakavaa keskustelutilaisuutta, mutta toisaalta niin miksipä ei viinilasin, kuohuviinilasin tai kahvin äärellä myöskin keskustella ja käydä vähän läpi nyt tänään turvallisuuden näkökulmasta, että mitä maailmassa oikeastaan on menossa. Ja täytyy sanoa, että olen äärimmäisen iloinen, että täällä on suomalaisen yhteiskunnan tämän alan ihan terävin huippu tässä mun oikealla puolella keskustelemassa. Ja tarkoitus on nimenomaan jutella ajankohtaisista asioista ja toivottavasti ei ainakaan poliittista liturgiaa tai semmoista sanan helinää, niin kuin monesti näistä turvallisuusasioista Suomessa puhutaan. Mutta oikeastaan pidemmittä puheitta, niin kaikkein eniten jos mietitään, mikä tällä hetkellä maailmassa turvallisuusasioissa puhuttaa niin Suomessa, Saksassa, Yhdysvalloissa kuin esimerkiksi Iso-Britanniassa, niin kyllä se on tämä case Snowden, josta varmaan jokainen teistäkin on kuullut. Ja kaverinhan kerrotaan tällä hetkellä olevan siellä Moskovan lentokentän transit-alueella. On tällä hetkellä laittanut 23 maahan turvapaikkahakemuksen ja tällä hetkellä ainakin 4 maata Etelä-Amerikasta on kertonut, että tervetuloa tänne. Ja samanaikaisesti CIA ja FBI:n agentit koittaa kovasti saada Snowdenia haltuunsa. Mutta ehkä se perustavanlaatuinen kysymys tässä vaiheessa lienee, joka on mun ensimmäinen kysymys meidän keskustelijoille, että mitä mieltä olette? Onko tämä vuotaja, whistleblower Edward Snowden, onko hän sankari vai petturi? Ole hyvä, Pekka. No niin, hauska aloittaa, kun sanoit, että täällä on terävin kärki, niin mulla on ainakin sellainen kesäteräinen olo kyllä. Ehkä yleisölläkin ehkä se tästä lähtee liikkeelle. Tulin just Tbilisistä eilen, joka oli kyllä ihan turvallisuuspainotteinen visiitti, Etyjin tilaisuus, mutta vähän toisenlainen maa ja toisenlaiset ajatukset. Mä ajattelen oikeastaan tästä Snowden asiasta sillä tavalla, että mä ymmärrän Yhdysvaltain huolen siitä, että Snowdenin tapaisella henkilöllä on tiedossaan paitsi se, että minne Yhdysvallat on asentanut mikrofoneja EU-toimistoissa ja keitä kaikkia kuunnellaan Euroopassa, niin hänellähän saattaa olla tiedossaan myös kaikki se, mitä Yhdysvallat tekee seuratakseen terroristeja maailmalla ja terroristien liikkeitä maailmalla ja näin poispäin. Ja tässä niin leijuu sellainen epävarmuus, että mitä kaikkia tietoja tämän jälkeen vielä paljastetaan tai tulee esille. Ja tämä on tietysti sellainen laajempi kysymys. Me syyskuun 11. päivän jälkeen
terroristien hyökätessä New Yorkiin, niin tavallaan sallittiin sekä Yhdysvalloissa että Euroopassa kontrollikoneistolle ja turvallisuuskoneistolle enemmän vapauksia terrorismin vastaisessa sodassa, hyvin tietoisena siitä, että tällä on myös vaikutuksia ehkä yksityisten ihmisten tietojen turvallisuuteen, mutta kun nähtiin, että Tora Boran vuorilla Afganistanissa voidaan valmistella jotakin tällaista hyökkäystä, joka sitten konkretisoituu, niin tietysti se herätti huolen meissä kaikissa. Ja nyt sitten me ollaan niin kuin yllätykseksemme nähty, että näitä tiedonkeruun vapauksia käytetään kaikenlaisessa muussakin kaupallisessa vakoilussa. Kerätään tietoja siitä, miten Eurooppa aikoo kauppaneuvotteluissa Yhdysvaltojen kanssa toimia ja ollaan tästä kaikesta aika järkyttyneitä, kun ajateltiin ikään kuin, että ollaan viivan samalla puolella Yhdysvaltain kanssa ja vaihdetaan tietoja, niin kuin vaihdetaankin tietoja terrorismiin liittyen. Ja Snowden on tietysti mielessä sankari tuodessaan esiin sen, että tämä tietojen keruu, vakoilu on laajentunut tai toimii alueilla, joista meillä ei ole mitään yhteistä sopimusta eikä yhteistä käsitystä, miten sitä tehdään Euroopan ja Yhdysvaltojen välillä. Kun Putin sanoo, että Snowden on tervetullut jäämään Venäjälle, kunhan ei levitä ystävällismielisestä maasta tai sellaisia tietoja, jotka on arkaluontoisia Yhdysvalloille, niin mulla tietysti tuli mieleen esimerkiksi tämä terrorismin vastaisessa sodassa kerätty aineisto, jolla on oikea turvallisuusmerkitys Yhdysvaltojen kannalta. Et itse asiassa ei ole kovin trendikästä olla Putinin kanssa samaa mieltä, mutta tässä asiassa mä niin kuin olen, että Yhdysvaltojen tämmöisen todellisen turvallisuuden kannalta arkaluontoisia tietoja ei pitäisi päästää julkisuuteen silloin, kun ne koskee esimerkiksi sitä, miten terrorismia vastaan Yhdysvalloissa toimitaan. Jos Snowden tulisi Suomen rajalle ja anoisi tuossa Vaalimaalla oleskelulupaa tai turvapaikkaa, niin kyllä minusta Suomen pitäisi sellainen hänelle antaa ennen kuin saadaan vahvistuksia siitä, että mahdollinen oikeudenkäynti häntä vastaan tultaisiin käymään niin kuin reilujen pelisääntöjen mukaisesti. Tässä on tämmöinen vähän haparoiva vastaus aluksi. Kiitos. Sitten Esko. Hyvää iltapäivää vaan kaikille. Minulle tämä Snowden on sankari, joka lopullisesti paljasti tämmöisen Yhdysvaltain keskusvakoilujärjestö NSA:n olemassaoloon. Se on ollut olemassa kymmeniä vuosia. Se on harjoittanut puhelinten salakuuntelua. Nyt selvisi, että se on siirtynyt vakoilemaan myöskin sähköposteja ja muuta dataliikennettä. Siinä ei ole kysymys mistään uudesta asiasta, vaan tämän vakoilun siirtämisestä uusiin mediavälineisiin. Ja nyt ei enää voida kiistää, kukaan ei voi kiistää, etteikö tämmöinen NSA olisi olemassa. Se on merkittävä järjestö, joka ei ole Yhdysvaltain budjetissa ollut tähän asti ollenkaan. Kuitenkin sen yleisesti katsoo sen rahoitusta ja sen käytössä olevaa rahaa niin $170 miljardia. Eli huomattavasti enemmän kuin Suomen valtion budjetti. Järjestö, jota ei ole olemassakaan virallisesti, niin sen päämajassa on 17 000 autopaikkaa. Se harjoittaa vakoilua eri kielillä, kuuntelee eri kielillä. Nämä tiedot ovat puhelimen ajalta. Se oli 120 kieltä silloin seurannassa. 120 kielelle oli omat tulkkinsa ja niin kuin vakoilutietojen käsittelijät. Ja tämä järjestö on sitten mielestäni tehnyt laitonta toimintaa yksityisyyden suojaa vastaan monissa maissa. Ja ennen kaikkea moraalisesti on hyvin tuomittavaa se, että se vastoin hyviä postiliikenteen salaisuuden ja puheliliikenteen salaisia käytäntöjä on ottanut käyttöönsä näitä menetelmiä. Mä sanoisin, että jos tämä organisaatio olisi venäläinen, joka on tällä tavalla toiminut, niin sitä tällä tavalla paljastettaisiin. Se aiheutuisi paljon suurempi hälinä, eikä sitä ymmärrettäisi normaalina vakoiluna, vaan se tuomittaisiin jyrkemmin kuin tämä tapahtuu, kun sitä tekee Yhdysvallat. Voimme sanoa, että venäläisillä on vastaava organisaatio ja ne tekevät sitä samaa, mutta ne eivät ole jääneet kiinni. Tässä mielessä tämä
tuomitsisin venäläisetkin tästä vakoilusta, jos he jäisivät kiinni jonkun tämmöisen agentin toiminnan tuloksena. Minulla olisi sankari myöskin se venäläinen agentti, joka tämä paljastaisi. On sietämätöntä, että Yhdysvallat saa toimia maailmassa tällä tavalla, joka nyt on tullut julkisuuteen. Ihminen, joka sen paljasti, uhrasi oman elämänsä tämän asian eteen, ja semmoinen ihminen, joka uhraa elämänsä yleisen edun eteen, on sankari. Ja Aki. Joo, kiitoksia ja hyvää iltapäivää vaan minunkin puolesta. Mä oikeastaan kysyisin sitä, että kuka tämä henkilö on ja minkä takia hän tulee juuri nyt julkisuuteen. Eli toisaalta herättää niin kuin aika suuria kysymyksiä, että kuinka vilpitön hän on ja minkä takia nämä paljastukset osuu juuri tähän hetkeen, mihin suurempaan kokonaisuuteen tämä liittyy. Tietysti me voidaan ajatella, että tällä henkilöllä on isoja eettis-moraalisia tarkoitusperiä itsellään toimia parhaaksi ja paljastaa salassa olleita asioita, mutta ollaanko me täysin varmoja, kenen nimi tai kenen laskuun hän toimii. Toisaalta jos me ajatellaan sitä, että meidän täytyisi ensin tietää, että kuinka kauan ja minkä suuruista tämä vakoilu esimerkiksi EU-puitteissa on ollut ja miten se on mahdollista, miten nämä vakoilulaitteet on ylläpidetty, miten niitä on huolettu, kuinka ammattimaista asennusta ja toimintaa ne vaativat. Ja katsoo ehkä sitä, että onko tämä kuitenkaan ihan näin mustavalkoinen tämä asetelma, mitä tällä hetkellä tiedotetaan. Mä tarkoitan lähinnä sitä, että kuinka paljon myös EU:n turvallisuusrakenteisiin tai moniin muihin liittyy tämmöistä toimintaa. Eli kuinka laajalle nämä verkostot ulottuu. Aika helposti meillä tulee mediasta se käsitys, että tässä on yksi toimija, joka on tavallaan sankari tai hyvä, joka paljastaa maailmassa olevia vääryyksiä. Ja sitten on yleensä aina aika isot toimijat, jotka sitten olisivat tämmöisiä isoja ja pahoja. Ja nyt taas kun nämä vääryydet on paljastettu, niin me päästäisiin eteenpäin ja asia olisi tällä kuitattu. Mutta mä itse uskon, että tässä on vähän niin kuin laajempaa verkostoa tai rihmastoa, ja tämä ei ole ihan näin suora tämä tilanne, vaan tämä kertoo näiden paljastusten ajoittuminen, niiden kytkeytyminen muuhun kansainväliseen toimintaan, ehkä vapaakauppaan, Euroopan unionin omiin rakenteisiin, omiin kansallisiin intresseihin EU-sisällä, niin nämä on tietysti hyviä kysymyksiä, ketkä kaikki kytkeytyvät tähän toimintaan. Niin, mulla oikeastaan herää nyt jatkokysymys, kun teitä kuuntelee. Sanoisin, että 2,5 teistä 3 niin sanoi, että Snowden on sankari. Ehkä puolikkaan antaisin sitten petturuudelle, mutta mitä meidän nyt Suomessa pitäisi tähän suhtautua? Pitäisikö mun lopettaa mun yahoo.com mailin käyttöä ja siirtyä käyttämään jonkinlaisia suomalaisia tai eurooppalaisia ratkaisuja, jolloin mä tiedän, että se ei ole yhdysvaltalainen isoveli, joka mua valvoo, vaan se on eurooppalainen tai suomalainen isoveli, joka mun liikennettä seuraa. Tai mitä mieltä te olette? Mitä nyt meidän pitäisi tavallisina internetin, älypuhelinten, tablettien käyttäjänä, niin pitäisikö me alkaa boikotoimaan Yhdysvaltojen tämän takia? Mulla on tämmöinen tarina todellisesta elämästä. Mä aloin käyttää tultuani valituksi kansanedustajaksi eduskunnan sähköpostia. Sitten mä olin Sudanissa ja mun eduskunnan sähköposti ei yllättäen auennutkaan näillä hienoilla kaikilla kaukokoodeilla ja muilla. Ja sitten mä rupesin selvittämään, mistä se johtuu. Se johtuu siitä, että eduskunta käyttää amerikkalaista palveluntarjoajaa, joka boikotoi Sudania, koska Sudan on Yhdysvaltain taloussaarrossa, niin suomalainen kansanedustaja ei voi avata siellä sähköpostia, jolloin mä vaihdoin pois tästä kuuluisasta eduskunta.fi-osoitteesta ja päätin perustaa oman sähköpostiyhteyteni. En tiedä kuinka paljon sitä seurataan, mutta mulla tuli sellainen olo, että ei meidän nyt pitäisi olla ihan niin kuin talutusnuorassa ainakaan tällaisten valtion instituutioiden ja muiden, että kyllä meidän pitäisi katsoa kuka nämä palvelut tarjoaa. Ja yleensäkin ehkä tällaiset hajautetut mallit on suositellumpia kuin keskitetyt näissä, että siinä mielessä jokainen ihminen voi katsoa mitä käyttää. Mulla tuolla tuli juuri Afrikan sarvesta pari viikkoa sitten, niin siellä ihmiset oli kovasti siirtyneet tämän
Hashmailin käyttäjiksi, jossa sitten voi kuulemma kryptata sanomansa ja näin poispäin. Että kyllä ihan tavalliset ihmisetkin näyttää ottavan huomioon, että miten tietoja seurataan ja mitä tietoja myöskin sähköpostia tai puhumattakaan nyt Facebookista tai muualta tänä päivänä kerätään. Kyllä tietysti tiettyyn varovaisuuteen voi kaikkia kehottaa, koska kyllä myöskin niin kuin yksityiselämää koskevien tietojen kerääminen ja tällainen voi olla sitten jossain tapauksessa ihmistä vahingoittavaa. Kyllä tässä eletään varmaan oman viestinnän kanssa niin kuin aina on eletty. Ei meidän tarvitse sitä ottaa huomioon, koska eivät ne meitä normaaleja kansalaisia voi vahingoittaa näillä kuuntelumenetelmillä, mutta se on heidän toimintansa on moraalitonta ja vastoin yleistä oikeustajua ja osoittaa suurvaltaintressin. Tämä toiminta on paskan aile, että mitä EU tekee tässä asiassa. Kun EUlla ei ole mitään koneistoa suorittaa tällaista vakoilua, sillä ei ole toimivaltaa perustaa tällaisia järjestelmiä, koska se ei ole valtio, vaan se on valtioliitto, tulossa muuten liittovaltioksi, mutta valtioliitto tähän saakka. Ja sen takia sitä uupuu tällainen mahdollisuus suorittaa operaatiota omissa nimissään. Oli Europarlamentissa vuonna 2001 julkistettiin semmoinen selvitys tästä asiasta. Perustettiin Europarlamentin oma valvontavaliokunta, joka selvitti tämän vakoilun silloisen luonteen. Jos joku haluaa siihen tutustua, netin kautta löytyy semmoiset Echelon. Googlaamalla Echelon, niin pääsee näihin ECHELON, Echelon. Löytyy tämä selvitys, joka on monta sataa sivua tietoa tästä NSA:sta, joka silloin kieltäytyi, joka silloin vielä ilmoitti, että se ei ole olemassa ja sellaista ei ole olemassakaan. Se teki kuitenkin kaiken käyttävissä olevan tiedon varastamaan Europarlamentin valvontavaliokunta, tämmöinen ylimääräinen valiokunta, tämän selvityksen. Se on hyödyllinen ja tarpeellinen ja se osoitti, miten laaja ja perusteellisesti tämä tieto on, mitä on kerätty. Ja jos sitä käytettäisiin yksinomaan terrorismin torjuntaan, niin se olisi ihme. Jos sitä käytetään laajamittaiseen vakoilutoimintaan, ennen kaikkea siinä on ongelma myöskin se, että jos jollakin on heikkouksia, tulevat tällä tavalla selville, ja maailman miljoonista ihmisistä jokaista voidaan tällä tavalla edes kytätä. Jos löytyy jotain tämmöisiä heikkouksia tai otetaan tietyt henkilöt erityistarkkailuun, siinä voidaan samalla rekrytoida agentteja, vakoilijoita toisen tietäjän lukuun, uhkaamalla paljastaa jotain sellaisia asioita, jotka tämä vakoilu on tuottanut. Tässä mielessä on erittäin vaarallista toimintaa niiden ihmisten näkökulmasta, jotka ovat vilpittömiä, jotka haluavat hyvää ja parasta kaikille. Kysymys, että mitä yksittäisen kansalaisen tai yksityishenkilön pitäisi tehdä tämän suhteen, niin ehkä me ollaan tilanteessa, että tämmöinen julkinen ja yksityinen, se raja hämärtyy ja tietysti silloin kannattaa ajatella, että jos on jotain salattavaa, niin on niin kuin mietittävä, että miten sellaisia viestejä lähettää, mutta ehkä se tulee yhä enemmän niin kuin viranomaisille ja myös niin kuin julkiseen hallintoon lähtökohdaksi, että kaikki on julkista tai asioita pitää käsitellä niin, että niistä voi tulla julkisia. Tämä on ehkä semmoinen, mitä viranomaisetkin enemmän oppii näistä tapauksista, että lähtökohta siitä, että tehdään jotain asioita, jotka on kovin salaisia ja jotka ei kestä päivänvaloa, niin tässä informaatioaikakaudessa ja siinä, että kaikki on verkottunut toisiinsa, niin se ei oikein enää toimi. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö tietysti valtiot joutuisi tiettyjä tietoja pitämään salassa. Suomen kieli on edelleen aika hyvä. Se on tietysti silloin vaikea kirjoittaa joka paikkaan, mutta suomen kieli kuitenkin edelleen toimii jonkinlainen. Se on sen verran outo kieli, että sen seuraaminen vaatii jo vähän vaikeampaa toimintaa. Ei mitään vaikeuksia enää saa. Mutta yksityisenä henkilönä, ja ehkä aika muuttuu myös sillä, että seuraavat sukupolvet, heidän suhteensa
kybermaailmaan, internettiin, sosiaaliseen mediaan on toisenlainen. He syntyy siihen, he osaa käyttää sitä, he osaa havainnoida sitä toisella lailla. Tämä on myös se kysymys, että ketkä pelkäävät ja kenen uhkista on kysymys. Ne on ehkä aika paljon niiden ihmisten, jotka on joutunut sopeutumaan tähän uuteen informaatioaikakauteen ja sosiaaliseen mediaan. Totta kai kaikki semmoinen pelottaa, mitä sä et ole lapsesta asti oppinut. Ja tämäkin on tietysti tätä kysymystä kannattaa kysyä eri sukupolvilta, että kuinka pelottavana paikkana esimerkiksi nuoremmat sukupolvet kokee sosiaalisen median. Niin kyllä tästä kehityksestä varmaan jotain kertoo se, että tällä hetkellä maailman sotilasmenoista noin vajaa 50%, eli puolet käyttää Yhdysvallat. Ja nyt ihan julkisia tietoja seuraamalla niin voi todeta, että sielläkin taistellaan talouskuriimuksen keskellä ja itse asiassa kaikesta muusta puolustusteollisuuteen ja armeijan toimintaan liittyvistä aktiviteeteista tällä hetkellä leikataan hyvinkin rajusti, mutta siellä on 2 osa-aluetta, mihin jenkit laittaa suoraan sanoen fyrkkaa koko aika rajusti lisää. Toinen on erilaiset kyberturvallisuuteen liittyvät asiat, jotka siis liittyy sekä puolustukseen, hyökkäykseen että tiedusteluun. Ja toinen on sitten ihan omana kokonaisuutenaan tiedustelu. Ja kyllä tämä näyttää aika pitkälti myöskin maailmalle linjaa siitä, että mitä asevoimat ihan oikeasti tänä päivänä tekevät ja mitä yhä enemmän myöskin resurssoivat. Mutta nyt vielä ennen kuin mennään eteenpäin, niin yksi kierros Snowdenista olisin halunnut teiltä kaikilta tämmöisen erittäin vakavamielisen veikkauksen siihen, että mistä Edward Snowden löytyy vuoden päästä? No, mä ensin kommentoin Akinkin äsken esiin nostamaa kysymystä, että onko tavalliselle ihmiselle mitään salattavaa. Ja tämä tulee hyvin paljon tuolla eduskunnan keskustelussa, kun puhutaan poliisin kuunteluvaltuuksien lisäämisestä tai suojelupoliisin toiminnasta. Ja sitten tulee usein argumentti, mutta eihän tavallisella ihmisellä ole mitään salattavaa, että kaikenhan voisi olla niin kuin läpinäkyvää. Ja mulla menee kylmät väreet jotenkin tässä kohdassa. Jos olette joskus ajanut taksilla Berliinissä, niin taksikuski pitää teitä hulluna, jos te maksatte luottokortilla. Ja mä kysyn, että mikä tässä on vikana, kun mä maksan luottokortilla, niin sanon, no sittenhän kaikki näkee, missä sä oot ajanut taksilla. Ja kun me ruvettiin puhumaan Saksassa, että miksi historiallinen kokemus Saksassa on ihan toisenlainen kuin Suomessa siitä, että ihminen jättää tätä dataa jälkeensä, niin totta kai se johtuu Natsi-Saksan kokemuksista. Ja ihmisillä on niin kuin tuolla selkäpiissä se, että tavallisen ihmisen ei pidä jättää liikaa merkkejä siitä, mitä on tehnyt ja missä on ollut ja ketä on tavannut. Tai Venäjällä Neuvostoliiton aikaan vihreät aktiivit, joille mä koitin sanoa, että meillä on Suomessa tämmöinen idea, että kortteleissa tehdään paljon yhteistyötä, niin sanoin, että mähän olisin ihan hullu, jos mä naapureilleni paljastaisin, mitä mä oon tekemässä ja mitä mä harrastan. Ei tietenkään mitään pihayhteistyötä ja kortteliyhteistyötä. Se johtuu tästä historiallisesta kokemuksesta. Ja maailmassa on paljon tällaista, että se ei ole niin outo ajatus, että ihmiset haluaa pitää yksityisyyttä, salata sitä. Ja on paljon sellaisia historiallisia tilanteita, missä tämä on ollut suurta viisautta. Ja sen takia mä ainakin itse noudatan sellaista filosofiaa, että sillä pitää olla raja, kuinka paljon viranomaiset voi tietoa hankkia ja tietoa saada. Ja se raja pitää olla hyvin selkeä, se pitää olla kaikkien tiedossa. Ja just tässä tämä vakoilu niin rikkoo näitä periaatteita. Mistä Snowden löytyy vuoden kuluttua, jos nyt sit voi arvata tai veikata, niin ehkä jostakin latinalaisen Amerikan maasta, joka haluaa niin kuin näyttää pitkään enää Yhdysvalloille tälläkin tavalla. Pakottaako yhdysvaltalaiset hävittäjät Snowdenin koneen alas ennen sitä? En usko, että kyllähän Obama sanoi, että ei ne hävittäjät ole suunniteltu tällaisia 29-vuotiaita nörttejä varten, mutta varmaan aika monta toimenpidettä Yhdysvallat tulee tekemään saadakseen Snowdenin oikeuden eteen. Luulen, että tästä on tullut myös heille tämmöinen arvovalta kysymys. Tästä vakoilusta minulla on sen verran kokemuksia, että olen ollut paljon tekemisissä tuossa vuosikymmenien aikana silloisen KGB Venäjän turvallisuuspalvelun ja Stasin agenttien kanssa. Ja se on ollut helppoa sen takia, että minulla ei ole ollut mitään sellaista tietoa, jonka mä olisin voinut välittää, joka ei olisi ollut lehdissä liikenteessä. Sitten vielä sanotaan näiden maiden edustajien kanssa oli helppoa sen johdosta, että meitä oli kielletty rekrytoimasta eli värväämästä kommunisteja. Eli sillä tavalla suojeltiin omia ja jos nämä olisivat tehneet
värväystä puolueen jäsenistä, niin se olisi ollut heitä virkavirhe. Heitä olisi siitä todennäköisesti rangaista. Olen tilannut Asilta henkilökohtaisen tietoja omista merkinnöistäni. Sieltä löytyy vain kantakortti, joka on tehty 300 000 ulkomaalaisesta. Ja josta Alpo Rusin kanssa totesimme, että ei se vielä meitä tee vakoilijaksi, että mistä tämmöinen kantakortti tehty. Mutta siis niin kun ongelma on se, että tämmöinen vakoilutoiminta on olemassa ja se on salaista. Ja se saattaa hyödyntää sellaisia ihmisiä, jotka niin kuin ovat potentiaalisia vakoilijoita sen, jos ei ole elämässä jotain salattavaa. Ja se on silloin ongelma, tämä heidän tietojensa vakoilu näiden mediayhteyksien kautta. Ja tämän takia vakoilu on aina ollut, mutta se ei puolusta sitä, että se Yhdysvallat voisi vapauttaa meidän tuomioltamme Snowdenin julistamisesta pyhimykseksi tässä tilanteessa. Mikä olisi ollut parempi ajankohta julkistaa tämä tieto, mikä hänellä on ollut, kun tämä tilanne, jolla hänellä tuli niin kuin fed up, siis niin kuin tätä toimintaa. Eihän tähän liity mitään erityistä tähän julkistamisajankohtaan. Se vaan sattuu olemaan tämä julkistamisajankohta. En mä näe siinä mitään tarkoituksia. Ainakaan kansainvälisen politiikan arvion perusteella voi nähdä mitään tarkoituksia tällä ajankohdalla. Pikemminkin tämä on hyvin neutraali ajankohta. Ja kyllä tällaisia Assangeista koskevan elokuvan katselin viime yönä. Ja hänellä oli myöskin tällainen motiivi palvella yhteiskuntaa. Hän teki sen hakkeroimalla. Ja hän on erittäin arvokas henkilö paljastaessaan hakkeroinnilla sellaisia asioita, jotka osoittavat Yhdysvaltain kaksinaismoraalin ja monien muidenkin maiden kaksinaismoraalin näissä kysymyksissä. Ja ovat moraalisesti tuomittavia johtuen siitä, että ne perustuvat nämä useimmat diplomaattiyhteydet valheeseen ja kansan pettämiseen ja väärien tietojen antamiseen medialle. Tässä mielessä kaikki se, mikä palvelee totuutta, on positiivinen asia. Ja sekä Assange että Snowden ovat suuria sankareita median tiedonvälityksen näkökulmasta. Heille kuuluu kunnia ja heidän seuraajille kuuluu kunnia siitä, että maapallolla ei voida tehdä totalitaarisia vakoilujärjestelmiä kansalaisilta salaa, etteivätkö ne olisi jatkuvasti uhanalaisena paljastua. Ja Snowden on vuoden kuluttua, en tiedä. Mä oon oikeastaan samaa mieltä, mitä Pekka sanoi tuossa, että jossain totta kai menee se raja julkisen ja yksityisen välillä, mutta se myös on niin kuin sukupolvikysymys, mitenkä ihmiset kokee, niin kuin se on kulttuurikysymys, se on myös sukupolvikysymys, että mitä ihmiset kokee yksityiseksi ja julkiseksi. Ja tämä on ehkä semmoinen, mitä niin kuin, sanotaanko vanhempien ihmisten on välillä vaikea ymmärtää, että seuraava sukupolvi, kun he osaavat käyttää teknologiaa ja he kasvavat siihen, niin se ajatus siitä, että mikä mulle on yksityistä ja mikä on julkista, niin muuttuu. Että tätä pitää katsoa myös niin kuin vertikaalisessa suunnassa ja horisontaalisessa suunnassa. Mä edustan vanhempaa sukupolvea, niin miten tämä nuorempi sukupolvi kokee? Saako julkisesti, onko kaikki julkista vai onko kaikki salaista? Joo, sitä pitää kysyä nuoremmalta sukupolvelta. Mutta oikeastaan tähän kysymykseen vielä, että tämä asetelma on tietysti totta, että tietyillä suurvalloilla on resursseja ja voimaa tehdä tätä tiedustelua ja vakoilua, mutta tulevaisuuden kannalta suurempi kysymys on se, että kuinka paljon meistä jokainen teknologian kautta itse valvoo toista ja tavallaan niin kuin me itse alamme käyttää sitä koneistoa. Mä näkisin enemmänkin, että tämä muuttuu toisenlaiseksi, että me mennään tästä isovelivalvonnasta niin jokavelivalvontaan, eli jokainen pystyy valvomaan toistansa ja toimii tämmöisenä pienen, tämäkin muuttaa muotoa, mikä ei tietysti poista tätä asetelmaa, mistä me nyt keskustellaan. Mutta se, mistä kyseinen sankari tai antisankari vuoden päästä löytyy, niin mä itse veikkaisin, voin olla väärässä, mutta mä luulen, että hän on aika lähellä, voi olla esimerkiksi Julian Assangea,
Eli voi olla jonkinlaisia intressejä näillä kyseisillä henkilöillä yhdistää voimiaan, koska WikiLeaks-organisaatiolla on kuitenkin käynyt se, että se kaikki kaunis ja ajatus totuudesta ja totuuden paljastamisesta, niin siitäkin on sisäisesti hyvin ristiriitaisia lopputulemia. Siis tämä liike, jonka tavoitteena oli paljastaa suurvaltojen pahoja tekoja, niin kuitenkin ajautui itse sisäisiin ristiriitoihin, ja se on aika isoja vääntöjä. Siis tässä on myös aina yleensä se kysymys, että vallankumous syö omat lapsensa liian nopeasti, liian paljon, liian suuria tavoitteita, informaatioa, ja tämä on tietysti se kysymys, että mitä näille niin kuin kybervapaustaistelijoille käy, kuinka ne jäävät elämään ja mistä ne löytävät seuraajia ja miten ne yhdistävät voimansa. Mä nyt takin malta olla kysymättä sinulta sotaprofessorina ja tiedän sun kokemuksen näissä sodankäynnin asioissa, niin tarkoittaako tämä nyt myöskin sitä, että kun tämä kybermaailma, teknologinen maailma, tämä bittien maailma tulee yhä vahvemmaksi osaksi meidän arkipäivää ja ennen kaikkea vaikka sosiaalinen media. Nyt katsoo tätä viimeisintä edelleen käynnissä olevaa Egyptin vallankumousta, niin tuntuu, että yhtä lailla kun siellä kaduilla taisteltiin ja kaduilla tehtiin vallankumousta, niin esimerkiksi Twitterissä Mursin joukot, armeijan edustajat, ulkopuoliset joukot käy semmoista valtavaa mielipidetaistelua siitä, että mikä on oikein ja mikä on väärin ja minkälaista mielikuvaa tästä halutaan nyt maailmalle jakaa, niin onko tämmöinen ikään kuin myöskin sosiaalisen median kautta nyt jatkossa niin, että Suomen johtavat poliitikot, puolustusvoimat esimerkiksi instituutiona, niin pitää yhä enemmän näkyä ja vaikuttaa niin kuin tämän informaation tuottamisen kautta, ja sodat vähän niin kuin voitetaan jatkossa tämän informaation hyväksynnän kautta, eikä niinkään siitä, että kuka siellä taistelukentällä enemmän ampuu tarkempia laukauksia. No siis kyllä sosiaalisesta mediasta tulee yhä tärkeämpi sen takia, että ihmiset käyttää sitä yhä enemmän ja siellä vaihdetaan mielipiteitä, ja nimenomaan sosiaalinen mediahan on paikka, missä totta kai faktoilla on merkitystä, mutta enemmänkin siellä on merkitystä sillä, että minkälaista keskustelua niistä faktoista käydään ja miten niitä arvotetaan. Mutta jos katsotaan esimerkiksi Turkin tilannetta, niin kyllähän Turkissa aika pitkälle kyse on ollut siitä, että siellä nimenomaan tämä altavastaajapuoli on käyttänyt sosiaalista mediaa ja saanut reaaliaikaisesti sanomaansa ulos muualle maailmaa. Mutta kyllä yhä edelleen, siis jos sä aiot päästä niin kuin poliittiseen vallankahvaan tai saada omia asioita läpi, niin sulla täytyy olla jalansija valtamediassa. Siis sosiaalinen media ei yksin riitä. Se on erittäin tärkeä voimavara ja se on erittäin tärkeä kanava tehdä asioita, mutta ilman se, kellä on valtamedia hallussaan, niin se kuitenkin aika pitkälle pystyy päättämään siitä, että minkälainen niin kuin yleiskuva ja yleiskertomus maailmalle lähtee, koska valitettavasti niin kuin isot kansainväliset mediatalot ja valtamedia niin on kiinnostuneita vaan hetken ajan tietyistä paikoista, niin kuin me nähdään nyt jo, että ei me jakseta ylläpitää niin kuin jatkuvasti Turkista tulevaa keskustelua, ja se tilannehan ei ole siellä kuitenkaan loppunut, ihan sama niin kuin muuallakin. Eli sosiaalinen media on tärkeä, mutta valtamedia on edelleen kuitenkin semmoinen millä on niin kuin vaikutusvaltaa asioihin. Kaikki salainen kiinnostaa. Sinä jos olet sotilasasioiden asiantuntija, niin kerropas meille, miten toimii Suomen salainen sotilastiedustelu tuolla puolustushallinnossa. Meillähän on salainen poliisi, SUPO, joka suorittaa tämmöistä siviilivakoilua, ja sitten on sotilastiedustelu. Kuinka iso organisaatio se on ja mitä se tekee ja kuka sitä kontrolloi, mitä se tekee? No mä en ehkä ole tämän alan ammattilainen, mä tulen kuitenkin tuolta maanpuolustuskorkeakoulusta, että tätä täytyy kysyä tuolta. Sä oot tämmönen sotatieteilijä. No joo, mutta sä kysyit sotilastiedustelusta ja se on vähän eri asia kuin sotatieteily, että siitä pitää ehkä kysyä tuolta Pääesikunnan suunnasta, mutta kaikki valtiot, joilla on asevoimat tai puolustusvoimat, niin totta kai ne tekee myös sotilaallista tiedustelua, että ei se niin kuin... Vakoileeko ne meitä kansalaisia? No tuskin. Mä luulen, että ei sotilastiedustelut vakoile kansalaisia, että niillä on kuitenkin niin kuin omat tehtävänsä,
jotka liittyy niihin sotilaallisiin tehtäviin, mitä he ovat saaneet. Suomalainen sotilastiedustelu edustaa paljastaa heidän vakoilleen myöskin suomalaisia ihmisiä, niin se on mulle sankari. Miten Pekka, voidaanko sosiaalisen median kautta, jos ajatellaan Twitteriä, Facebookia, niin voidaanko sillä tuottaa meille suomalaisille turvallisuutta? Kun se on kuitenkin, turvallisuus on sekä tekoja että tunnetta, niin pitäisikö meillä turvallisuusviranomaisten olla jatkossa aktiivisempia esimerkiksi Twitterin ja Facebookin käytössä? Tullessani tänne mä ajattelin, että mä oon tulossa nyt yhteen tärkeään suomalaiseen turvallisuusinstituutioon, joka on kansalaiskeskustelu, joka voi tapahtua mattolaiturilla tai maitolaiturilla tai missä vaan me voidaan keskustella, että kun eilen vartioalus otti pohjakosketuksen, että oliko kapteeni kännissä vai oliko siellä venäläinen periskooppi, johon se kolahti vai muuta, ja jos tämä aihe ei ole kovin kiinnostavaa, me voidaan jatkaa puhumista säästä, ja monia maita, joissa tällaista keskustelua ei voi käydä, jossa tällaisen keskustelun virittäminen, että mihin se laiva kolahti, niin on sotilassalaisuuksiin ja turvallisuussalaisuuksiin puuttumista, ja jossa varsinkin joku turistin kanssa siitä keskusteleminen johtaisi siihen, että turvallisuusviranomaiset ottaisivat sut kuulusteluun ja kysyisivät, että miten sä puhut tälle turistille tällaisista asioista ja muuta. Ja tämä on niin kuin hyvä havainto, että miten tärkeää tämä kansalaiskeskustelu missä muodossa tahansa on meille, että me voidaan joka päivä päivittää tätä omaa turvallisuuskäsitystämme ja siitä, uhkaako Suomea joku tai uhkaako meitä joku vai eikö uhkaa ja mitä on tapahtunut. Tämä on hirveän arvokasta ja tietysti tässä paitsi mattolaiturit, niin tärkeitä on sitten sosiaalinen media, jossa tätä voidaan tehdä nykyään hirveän helposti ja kätevästi. Mutta toinen puoli sosiaalista mediaa on tietysti sen tämmöinen kyky mobilisoida ihmisiä paremmin kuin ehkä perinteinen media, että jos Lenin aikanaan sanoi, Leniniläinen lehdistöteoria oli, että sanomalehdistö on tämmöinen mobilisaattori ja agitaattori, niin itse asiassa mobilisaattorin ja agitaattorin rooli on tullut tänne sosiaaliseen mediaan, että se voi saada nopeasti ihmisiä liikkeelle, siellä voidaan nopeasti välittää sellaista tietoa, mitä tämä valtamedia ei kerro. Venäjän vaaleissa katsottiin Golos-järjestö, näytti tietoa vaalipaikoilta, miten ääniä lasketaan afrikkalaisissa vaaleissa, Kenian vaaleissa näytettiin suoraan niin kuin, kännykkäkameralla otettuja väärinkäytöstilanteita ja pantiin nettiin, jolloin ihmisillä tuli heti käsitys, onko vaalit rehelliset vai ei. Et kaikki tämä on niin kuin uudenlaista sosiaalisen median käyttöä ja tuonut tämän niin kuin kansalaisten vaikutusmahdollisuuden monessa maassa hyvin todelliseksi. Ja tässä mielessä mä niin kuin näen, että sosiaalinen media on tuonut aivan uusia ulottuvuuksia tällaisen kansalaiskontrollin piiri, joka liittyy sitten myös näihin turvallisuusasioihin. Et siinä mielessä eletään uutta aikaa, mutta mä en välttämättä allekirjoita sitä, että ihmiset jotenkin ajattelisivat niin, että tästä seuraa, että omaa elämää koskevia tietoja halutaan jotenkin jakaa enemmän tai vapaammin, tai että se yksityisyyden raja hämärtyy. Et kyllä mä luulen, että ihmisillä on edelleen aika selkeä käsitys, mitkä asiat on yksityisyyden piirissä ja mitkä ei, ja varsinkin myöskin se niin halu, että itse voi päättää, mitkä asiat tulee julkisuuteen ja mitkä ei. Kyllä se on tänä päivänä väitänyt yhtä tärkeää kuin ennenkin. Pekka jo oikeastaan sivuskin seuraavaa aihetta, mihin meinasin mennä. Nyt heinäkuun alussa kauniina kesäpäivänä mattolaiturilla, kun me puhutaan turvallisuudesta, niin meidän on pakko puhua myöskin se turvallisuuden ikään kuin vastakohdasta, eli uhkasta. Niin mitä te sanotte, mikä meitä Suomea, suomalaisia, meitä täällä mattolaiturilla olevia ihmisiä, niin mikä meitä uhkaa? Ja jos otetaan nyt vaikka aikajänteeksi seuraavat 5 vuotta, niin minkälaisia uhkia meidän pitää meidän turvallisuuden politiikassa, koska politiikallahan tehdään turvallisuutta, niin mikä on meidän uhka? Aloitetaan Eskosta. Uhka on se, että meidän toimeentulomme on vaarassa. Uhka on se, että meidän sosiaalinen turvallisuutemme on vaarassa. Uhka on se, että me emme voi elää tätä elämää, jota me olemme tähän asti eläneet normaalilla tavalla, vaan tulee epänormaalit olot. Ei sotilaallisen uhkan takia, ei vielä ympäristöuhkan takia, vaan sen johdosta, että maailman talous on tällä hetkellä niin vaikeassa tilanteessa. Ja minähän se sanon aina tämän asian niin kuin se kuuluu sanoa, että kapitalismi on kehittynyt tällä hetkellä tilanteeseen, joka luo turvattomuutta,
Siitä on tullut finanssikapitalismia, joka on erkaantunut reaalitaloudesta, elää omaa elämäänsä ja jonka perusteella rahaa tehdään rahasta ilman, että siinä tarvitaan ihmistyötä. Ja tämä rahantekokoneisto on ajanut maailman tällä hetkellä taloudelliseen systeemikriisiin. Ja tämä systeemikriisi on vielä purkamatta. Systeemikriisi tulee tästä vielä jatkumaan niin kauan kuin maailmassa on 20 tai 30 kertaa enemmän rahaa liikenteessä kasinotaloudessa, keinottelutaloudessa kuin reaalitaloudessa, jossa ihmiset tekevät työtä, josta ihmiset saavat toimeentulonsa. Jos kysytään uhkaa, niin minusta suurin uhka on tällä hetkellä tämä epävarmuus tulevasta taloudellisesta kehityksestä. Ja se uhka on vielä kokematta. On toistaiseksi voitettu vain aikaa siirrettäessä tätä selvitystilannetta eteenpäin. Ja vielä on tämä rahastotekokoneiston toiminta 2000-luvun alkupuolella käsittelemättä, purkamatta, korjaamatta. Ja siihen nähden minusta uhka on vakava, koska se uhkaa kaikkien meidän ihmisten sosiaalista ja taloudellista hyvinvointia. Mä oikeastaan lähtisin siitä, että tähän uhkaan liittyen niin turvallisuus on aika pitkälle tunne. Kysehän on siitä, että jos me koetaan, että me ollaan turvassa, niin tietysti me ajatellaan silloin aika vähän uhkia. Et uhkat liittyy aika paljon siihen, että minkälainen turvattomuuden tunne meillä on yksilöinä ja sitten vähän isompana joukkona ja tietysti niin kuin valtiokoneistonkin puolella, että mikä luo turvattomuutta. Sitten toisaalta niin kun uhkiin liittyy myös se, että niitä opitaan. Niitähän opetetaan meille pitkästä asti aika niin kuin eka siellä perheen ja kouluyhteisön puitteissa, mitkä on sellaisia asioita, mihin pitää suhtautua varoen ja mitkä tavallaan opitaan kokemaan uhkaaviksi. Ja toisaalta tulevaisuuden ennustaminen on aika vaikeaa. On aika vaikeaa sanoa tästä eteenpäin, että tietyt uhkat eivät enää toistuisi tai ne olisivat taakse jäänyt. Ja silloin me tullaan siihen kysymykseen, että mikä on kyseisen henkilön historiakäsitys. Että onko tietyt asiat ihan pysyvästi jääneet historiaan, että ne ei enää toistu. Sitten toisaalta voidaan ajatella, että tulevaisuus on nimenomaan sitä, että tietyt asiat toistuu historiasta, ei samanlaisina kuin ne aikaisemmin oli, mutta kuitenkin ne tulevat sieltä. Eli tämä on monta kertaa myös hyvin vaikea kysymys, että okei, voidaanko me luopua jostain uhkista ja ajatellaan, että maailma on niin paljon muuttunut, että tietyt asiat ei enää toistu. Että kyllä, jos katsotaan historiassa, niin aika paljon ihmiset on ollut tilanteissa, jossa uhkien laajamittainen realisointi on ollut aika vaikeasti ennustettavissa. Tietysti jälkikäteen on helppo tieteillä ja tutkia, että tietyt asiat oli ilmassa ja olisi pitänyt nähdä, että näin käy, mutta tänä päivänä on aika vaikea sanoa suoralta kädeltä, että pelkästään internettiin tai informaatioyhteiskuntaan liittyvät uhkat olisivat niitä kaikkein vaarallisimpia uhkia ja jotkut vanhat perinteiset uhkat olisivat kadonneet. Mä en ainakaan itse uskaltaisi ihan näin suoraan sanoa. Mä olin joskus tuolla ulkopoliittisen instituutin semmoisessa projektissa, missä mietittiin laajaa turvallisuutta tai laajaa turvallisuuskäsitystä ja sitten keskusteltiin siitä, että miten laaja tämä, mikä kaikki on turvallisuutta. Ja muistaakseni tuo tutkija Krister Pursiainen otti esiin, että Ruotsissa pudotaan paljon vähemmän keittiön portailta ja kompastutaan paljon vähemmän maton kulmiin kuin Suomessa. Et se on osa laajaa turvallisuutta. Ruotsissa on pystytty eliminoimaan näitä turvallisuusriskejä paremmin ja sitten käytiin keskustelua, että onko keittiön rappusilta putoaminen tai mattoa kompastuminen osa meidän turvallisuutta vai ei. Suomalaisethan ottaa enemmän riskejä monissa siis arjen tilanteissa. Meillä on enemmän onnettomuuksia, se tiedetään tuolla terveysasemilla kuin joissain muissa maissa ja tämä on tietysti osa meidän turvallisuutta, mutta me kuitenkin rajattiin sitten tämä arjen hyvin konkreettinen turvallisuus pois, mutta otettiin näitä ympäristöuhkia ja siirtolaisuudesta, pakolaisuudesta,
elintarvikekriiseistä, kulkutaudeista, kaikista näistä näitä uhkia, jotka on todellisia ja joista meillä on tietysti joitain esimerkkejä maailmassa ja Euroopassa ja miksei lähialueillakin. Joku Tšernobylin onnettomuuden toistuminen jossain toisenlaisessa tuuliolosuhteissa, totta kai se on meille ihan todellinen turvallisuusuhka ympäristöpuolella, ei teoreettinen, vaan todellinen. Ja siinä mielessä voi ajatella jotenkin, että on tämmöinen niin uhat on tällä tavalla kerrostuneita, että meillä on ehkä nämä vanhat tämmöiset sotilaalliset uhat ja sitten sen päällä paljon tällaista uutta, joka tämmöinen teknologinen yhteiskunta ja teknologian riippuvuuskin on osittain meille tuonut. Ja mä ehkä edustan tällaista vähän konservatiivista koulukuntaa, että pitäisi koko ajan ajatella, että miten me jossain äärimmäisissä olosuhteissa, joissa esimerkiksi liikenne Itämerellä ei toimi, jossa meidän huolto, esimerkiksi öljyä ei voida tuoda Suomeen, niin millä tavalla meidän energiapuoli hoidetaan ja millä tavalla meidän energiaturvallisuus hoidetaan sellaisissa olosuhteissa, että mä en pidä mahdottomana jotain sellaista kriisiä. Me nähtiin jo Islannin tulivuoren purkauksen yhteydessä, että lentoliikenne Euroopassa voi loppua hyvinkin nopeasti ja muuta. Että tämän tyyppiset riskit on todellisia, niihin pitää varustautua, niitä varten pitää miettiä, miten niissä olosuhteissa toimitaan. Ja ehkä on ihan paikallaan myös, että kansalaiset aina silloin tällöin miettiä, että miten itse toimisin tällaisessa tilanteessa ja millä pidän asuntoni lämpimänä ja muuta. Mehän nähtiin tuossa toissa talven talvimyrskyjen yhteydessä itse asiassa tämmöisen niin kuin haavoittuvuuden esimerkkejä, että kun on sähkölämmitteinen talo Kirkkonummella ja puut kaatuu sähkölinjoiden päälle ja vesi ei nousekaan enää kaivosta sähköpumpulla ja tien päälle on kaatunut puu, ei päästäkään sinne huoltoasemalle hakemaan sitä juomavettä, niin itse asiassa mitä silloin tehdään? Puhelimet ei toimi, puhelinverkko on meillä ne on hyvin niin kuin konkreettisia tällaiset kriisitilanteet, jotka voi tulla niin kuin pienetkin asiat voi laukaista meidän arjessa. Ja minusta nämä asiat kuuluu mitä suurimmassa määrin meidän turvallisuuteen. Ehkä tällaiset poikkeustilanteet uhkaa meitä tänä päivänä jopa enemmän, luonnononnettomuudet, ympäristöonnettomuudet, kuin jotkut perinteiset sodan tai kriisin uhat, jotka tietysti ei nekään ole kokonaan vielä Euroopasta väistyneet. Hyvä. Ennen tätä tämän päivän keskustelua niin sain aika paljon erilaisia viestejä, nyt nimenomaan sosiaalisen median kautta, jossa mua pyydettiin kysymään teiltä jokaiselta muutamia kysymyksiä. Ja mulla on 8 kysymystä nyt tähän seuraavaksi ja otetaan näihin lyhyet vastaukset. Ja mennään järjestyksessä Pekka, Esko ja Aki. Ja ensimmäinen kysymys, tuleeko Suomen hankkia sukellusveneitä? No joo, mä oon ollut Vihreissä vähän semmoinen toisin ajattelija, kun mä sanon, että meillä voisi olla sukellusveneyhteistyötä Ruotsin kanssa ja me voitaisiin kouluttaa sukellusvenemiehistöä ja tämä voisi olla osa tällaista pohjoismaista puolustusyhteistyötä. Mä tiedän, että mun puolueveljet ei kauheasti mua tue tässä, mutta mä ajattelin, että meren valvonta, Itämeren valvonta on kuitenkin sellainen, joka on meidän vastuulla ja sukellusveneet, niin kauan kuin sotilaallista valvontaa on, niin on ihan olennainen osa tietysti tätä yhteistyötä. Pekka on tämmöinen militaristi, niin minusta